mutta sä oot kerännyt ihan mielettömän määrän noita nimiä tuolla talvivaaran adressissa. No vähän, hyvä alku, semmonen 16 600 vähän yli on tällä. Mistä semmonen lähti sulla liikkeelle? Siitä se lähti, kun minä näin talvivaaran. Talvivaarasta niitä mainoksia. Televisiossa se tuli monta kertaa. Ja huomasin, että tämä on hirveän törkeä. Että meidän aikana tämmöistä vielä sallitaan. Noin laajassa mittakaavassa vielä, jota kansalaiset on kaikki vastaan. Jos olisi nimenkerääjiä enempi, niin siellä varmaan olisi 1 000 000 nimeä. Vähin, ehkä toinen. Niin, se 16 000 nimeä kerännyt millä alueella? Tässähän me on pyöritty täällä Merilapin alueella ja sitten yhden kerran käytiin Iisalmassa, Kajaanissa, Nurmeksessa, Kuhmossa, Rovaniemellä on käyty muutaman kerran Ylitorniolla. Siinäpä ne pääasiassa on tämä alue, missä on käyty. Joo. Mutta ei jaksa kato yhdellä paikalla olla joka päivä. Joo. Pitää saada vähän vaihtelua, niin siinä on mielenkiintoisä äiti. Joo. Tuolla Stop Talvivaara liikkeessä ruvettiin ihmettelemään joskus, että kun koko ajan kasvaa allekirjoittajamääriä täällä. Joo, minä seurasin sitä adressia kaiken aikaa ja katoin, alkoi painoa se adressi. Ihmiset kirjoittivat jossain vaiheessa valtavasti nimiä. Joo. Mutta sitten mielenkiinto jollain tavalla se väheni ja ei tullut nimiä, niin ajattelin, minä koitan pitää huolen siitä, että adressi säilyy tällä ensimmäisellä sivulla aina. Hyvä. Joo. Ja sitä mä oon koettanut noudattaa ja teen niin kauan kuin tarvii. Sehän on käytännössä viimeisten vuosien ihan kärkiadresseja. Ei mitään muuta kuin kerääjiä pitäisi meidän saada jollakin tavalla tuolta etelästä kaikkiin noihin isoihin kaupunkiin. Joo. Se on nyt vähän yli 40 000. Joo, melkein 42 000. Että jos olisi koko maasta löytyisi 10 sinun kaltaista, niin meille tulisi 150 000 nimeä. Joo, nopeasti tulisi. Niin, ja etelä-isolla paikkakunnalla. Mitä ihmiset on sanonut, kun sä kerät? Kehuvat. Sanovat, on se hyvä, että joku tekee teistä tämmöistä työtä. Ja onnea on toivotellut. Aivan mahtavaa. Joilla on talvivaaran osakkeita, niin nehän on vähän eri mieltä. Mutta niistäkin on osaa kirjoittanut. Joo, kyllä, kyllä. Ne on huomannut, että se talvivaara ei tuota mitään. Niin, se tuottaa tappiota ja saastaa. Niin, ja sitten pilaa järvet, joit ja vesistä. Kaikki mukaan adressiin vaan. Ja kaikella tavalla vastustamaan talvivaaraa. Tämä on meidän aikamme suurin ympäristörikos, jota ei saa sallia. Eikä sen saa, sitä saa sallia jatkuva enää. Se täytyy lopettaa. Välittömästi. Kiitos. Talvivaara lahjoo viranomaisia, politiikkaa.
iän kanssa.